voin suositella lämpimästi Selectaa työnantajana. Koska itse olin semmoinen ihminen, joka oli vannonut, että en koskaan ikinä mene vuokratöihin. Että ne on ihan koiran virkoja ja hommia, että joudut muuta kuin lapioimaan soraa tonne. Palkat maksetaan milloin sattuu. Mutta kyllä Selecta on kumonnut sen käsityksen ihan täysin vääränä. Että Selectan työnantaja on, suoraan voi sanoa tämän raakana, ne on rehellisiä ihmisiä. Ne kunnioittaa, ne toimii sen mukaan, mitä ne on sopineet sun kanssa. Ne pitää meistä huoli 100-prosenttisesti työntekijöistä. Jos tarvii jotain jeesiä, niin Selecta tulee hyvin siinä vastaan, että jos tarvit vapaata, niin onnistuu hyvin helposti. Ja ei ollut vielä asiaa, missä ei olisi Selecta jeesannut, kun on kysynyt, että olisi tämmöinen tilanne, pystyykö helppimään. Työterveysasiat on kunnossa, palkat on kunnossa, työvaatteita saa aina, kun tarvii, työvälineitä. Jos ihminen haluaa töitä tehdä, niin Selectalta aina tulee töitä, että ne ei jätä niinku kotiin istumaan ihmisiä. Selectalla on sellainen toimintamalli, että jos on jotain asiaa, niin meillä on sitten yhteyshenkilö toimistolla. Kyllä se niinku ihan sanoen viikoittaista yhteydenpitoa puolia toisin on. Meillä on pääluottamusmies Ari. Ari näkee ehkä kerran viikossa, kerran kahdessa viikossa, se poikkeaa työmailla, kiertää työmaita ja juttelee työntekijöiden kanssa. Että ollaan silleen tiiviisti yhteydessä kuitenkin pääluottamusmiehen kanssa. Joo, ja tuo kaveri täällä, ne on mahtava. Mestarit on ihan vallan mainio hyvin. Ne pitää kaikista huoli, ne on tarkoja ja niin poispäin. Meillä on ilo mieli, ei kukaan kiusaa. Me ollaan kaikki niin kuin veljaksi. Selectan toimistohan sijoittaa semmoisessa paikassa, että sinne on niin kuin tosi helppo tulla. On aina niin kuin tervetullut ja kehotetaankin, että tulkaa käymään varsinkin keskiviikkoisin. Keskiviikkokahvit on iltapäivisiä ja varusteiden vaihto siinä samalla. Niin aina saa kupillisen kuumaa ja hyvää mieltä. Mun mielestä niin kun Selectalle se on niin kuin hunaja ja semmoinen hunaja, kun sä maistat, ei voi sulkea.